Tervetuloa Talenomin toimistolle toimitusjohtaja Otto-Pekka Huhtalan haastatteluun. Voit aloittaa varmaan kertomalla perinteisesti, että miten tämä toisen neljänneksen pääkohdat olivat. Kiitos. Meillähän kasvu jatkui erittäin hyvänä 25% yläpuolella ja liikevoitto oli erinomainen ja käyttökate parani vielä vähän edellisestä vuodesta. Että kokonaisuutena voidaan kyllä sanoa, että aurinko paistaa. No, mennään sitten tarkemmin ehkä maittain näihin. Teillä on nyt kolme pääkohtaa, jossa tietenkin Suomi ylivoimaisesti tärkein. Suomessa orgaaninen kasvu kiihtyy aika mukavasti. Mikä siellä on taustalla? Kyllä se vahvi ajuri siellä on meidän myyntijoukkueen onnistuminen uusasiakashankinnassa. Ja sitten me ollaan puhuttu näistä uusista palvelupaketeista, niin niitä onnistuttiin, me puhutaan lisäarvopalveluista, niin niitä onnistuttiin myymään myös nykyisille asiakkaille. Että nämä ehkä nämä kaksi tärkeintä ajuria tuossa orgaanisen kasvun taustalla. Jos me ajatellaan teidän asiakaskohtaista laskutusta, niin kasvaako se koko ajan siellä vanhoissa asiakkaissa? Mä ymmärrän, että kun siihen tulee uusia, niin se keskiarvo ei välttämättä nouse, mutta onko se onnistuttu niin kuin lisämyynnissä sinne vanhoille? Nimenomaan vanhoille lisämyynnissä ja tokihan sitten asiakkaat keskimäärin kuitenkin kasvaa, niin volyymit kasvaa ja me tehdään sitten sitä vasta hinnan tarkistuksia ja niin edelleen. Ja ihan niin kuin peruskiinteän palvelu ja sitten tavallaan meidän asiakastyytyväisyys kasvaa sitä mukaan, mitä enemmän me pystytään niin kuin myymään meidän lisäarvopalvelut ja huolenpitopalvelut. Yrittäjät on loppujen aika yksinäisiä ja jos he löytää se luotetun kumppanin tilitoimistosta, kenen kanssa keskustella ja he mielellään ostaa sitten siltä yhdeltä henkilöltä lisää palveluja. Tämä on sitä paljon puhuttaa kirjanpiteestä konsultiksi matkaa, joka pikkuhiljaa näkyy sitten luvuissa tasaisena kehityksenä. Varmasti te olette kuitenkin tehnyt myös ihan hinnan korotuksia, koska inflaatiopaineita teilläkin on, mutta pystyykö siitä sanomaan, että minkälainen tasapaino tässä tällä hetkellä on? Että ihan normaalisti. Mehän joka vuosittain tarkastellaan meidän kustannuksia vasten, niin tarkastellaan myös hinnan päivityksiä, eli inflaatiotarkistuksia. Nythän palkkainflaatio on korkeampi, tänä vuonna hinnankorotuksetkin on ollut hieman korkeammat sitten. Ihan normaalia latua mennä, eikä se ihan kaikkia asiakkaita aina koskekaan. Mutta. Selvä homma. Suomessa kaikki hyvin, mennään Ruotsiin. Siellä uusi asiakashankinta ilmeisesti ihan hyvässä vauhdissa, vaikka nyt tietenkin kasvuluvuissa jää yritysostojen alle. Niin kerrotko, että miten teidän tarjonta siellä puree? Joo, se vähän harmissa jää niin voimakkaan yrityskauppatoiminnan vuoksi sinne niin kuin varjoihin, mutta me ollaan sillä onnistuttu myymään yli meidän oman myyntibudjetin ja sehän kertoo niin kuin aika paljon jo se, että meillä on perinteisesti aika kunnianhimoiset tavoitteet ja siellä on kyllä niin kuin myyntijoukkue onnistunut tekemään erinomaista työtä ja mikä ilahduttavaa, niin tavallaan ihan meidän mielestä perinteisellä peruspalvelulla meidän ratkaisumyynti onnistuu siellä saamaan kauppaa keskimäärin myyjää kohden enemmän kuin Suomessa. Eli se markkina niin sanotusti vetää paremmin. Ei ole niin kypsä kuin Suomi. Suomi on kaikista kilpailun markkina meidän näkemyksen mukaan. Eli Ruotsissa siis ihan perustarjonnalla, mikä teillä tällä hetkellä on, niin pystytään tekemään suhteellisen vahvaa orgaanista kasvua. Kyllä. No, tällä hetkellä tietenkin huomio kiinnittyy Ruotsissa siihen, että omat ohjelmistot ollaan ottamassa käyttöön. Sanotte, että se on suunnitellusti edennyt. Kerrotteko vielä, että miten tämä käyttöönottovaihe etenee ja miten, minkälaisia kuluja siitä sitten mahdollisesti tulee loppuvuodelle, kun vähän ainakin näytti, että varoittelitte, että kuluja voisi olla tuossa enemmän. Joo. Siis ensinnäkin tämä käyttöönotto koskee noin puolea meidän liiketoiminnasta. Emme kaikkiin ostettuihin toimistoon nyt tälle syksyä sitä ajota, vaan noin puoleen, jotka aikaisemmin jo vähän erihitty integroivat ne toimistot. Ja tosiasiahan on niin, että kun sillä meidän taloushallinnon asiantuntijalla Ruotsissa niin vaihtuu se tuttu ja turvallinen tapa tehdä se kirjanpito. Aivan uudenlaisen, uusi työkalu, ehkä enempi sähköisempään malliin kuin aikaisemmin, niin aluksi se tekeminen hidastuu. Ja ehkä puolen vuoden päästä ollaan samalla tasolla kuin ennen. Ja sitten sen jälkeen se automaatio pikkuhiljaa alkaa niin kuin puremaan. Että toivon mukaan 23 syksyllä olemme
päässeet niin kuin merkittävästi eteenpäin nykyisestä tuottavuuden tasosta. Ja sitten siitä eteenpäin, kun me saamme lisättyä uusia asiakkaita näille tekijöille, niin sitä vapautunutta aikaa käytetään sitten niihin uusiin asiakkaisiin. Mutta sellaista ei tule tapahtumaan, että kun ohjelmisto vaihdetaan, että sille päivää tapahtuisi jotakin merkittävää. Vaan sitten vasta kun liikevaihto per henkilö kasvaa, niin sitten se joskus näkyy sitten liikevoittorivissäkin. Että Suomessa tämä ottaa noin 3 vuotta, kun meillä on valmiit tukiorganisaatiot ja kaikki. Ja Ruotsissa se nyt varmasti sen 3 vuotta ottaa, että päästään niin kuin samaan vauhtiin, mitä Suomessa on keskimäärin päästy. Tämä niin kuin kansantajuisesti ehkä avattuna, että mitä se oikeasti tarkoittaa yksittäisen työntekijän näkökulmasta. Joo, ja tämä oli oikein hyvä tarkennus, koska aika moni ajattelee sitä ohjelmistoa, että se niin kuin otetaan käyttöön ja sitten se ehkä on joku bugi siellä, mutta kysehän on siitä, että ihmiset oppii käyttämään sitä Kyllä. ohjelmista. Se ei ole niin kuin tekninen asia niinkään, vaan tämä on niin kuin tämän ihmisen käyttäytymisen muuttuminen on hidasta ja kuten me itsestämme tiedämme. Kyllä. Mennään Espanjaan. Siellä teillä tietenkin pikkusen näyttää monimutkaisemmalta se paletti, mitä ehkä niin kuin muualla, jos ajatellaan, että olette lähteneet liikkeelle. Nyt siellä on Nomo-yritysosto, jossa on vähän alustaa, vähän pienasiakasta ja tosiaan lisäksi tehty muita yritysostoja ja pienasiakaskenttää yleensä Tilijaskan kautta niin kuin hahmoteltu täällä Suomessa. Niin mitäs ne oululaiset nyt oikeasti siellä Espanjassa tekee? Mitä me siellä touhutaan? Niin. Siis tavoite on tarjota pienasiakkaille yhden katon alta ohjelmisto näihin taloushallinnon rutiineihin, ja sitten tilitoimistopalvelu ja sitten nämä pankkipalvelut, tai maksuliikennekortit ja tilit. Tämä on niin kuin se olennainen, ja me halutaan kasvaa digitaalisesti, jolloin se kohdistuu pienasiakkaisiin. Ja mä oon 2-3 vuotta sitten ruvettu Espanjan markkinaa tutkimaan, ja silloin tämä Nomo oli siellä vasta niin kuin just tullut, ja se näytti, että siellä ei ole niin kuin oikein ketään, ja nyt sitten viimeisen vuoden aikana, kun on tutkittu enempi, ja onko yrityskauppamahdollisuuksia selvitelty, niin tämä Nomo tuli vastaan, ja heidän niin kuin kanssa pitkällisten keskustelujen jälkeen tultiin siihen tulokseen, että meillä on niin kuin täysin sama suunta. Ja nyt se näkökulma on vaan eri, että hän on tullut tavallaan niin kuin ohjelmistotalon näkökulmalta ja me tullaan niin kuin tilitoimistopalvelun näkökulmalta. Ja asiakkaan näkökulmasta me pyritään siis samaa ratkaisua tuottaa siellä, mitä esimerkiksi Suomessa Tilijaskalla. Ja nyt käytetään sitten sitä Nomo-alustaa siellä ja sitten ruvetaan sisäisiä prosesseja siellä niin kuin taustalla sitten automatisoimaan ja niin edelleen. Ajatus kyllä on, että pitkässä juoksussa nämä niin kuin integroituu nämä meidän alustat niin kuin yhdeksi alustaksi sitten. Mutta että se on asiakaskäyttöliittymä, mikä me ollaan siellä hankittu. Taustajärjestelmällä ne käyttää paikallista kirjanpitojärjestelmää. Se on niin kuin asiakaskäyttöliittymä. Näin. Joo, tämä varmaan tarkoitus on loppujen lopuksi sama teknologinen alusta käsittääkseni, ei oleellista Joo. päällekkäistä työtä siinä mielessä, että ainakin pyritään samaa kohti. Kyllä. Ja lopputulos ilmeisesti on tosiaan yksi ratkaisu pitkällä aikavälillä, jossa on kaikki nämä samat palikat, mitä Pohjoismaissakin. Kyllä. Ja esimerkiksi tämmöinen vaikka SEPA-alueen pankkipalveluiden kehittäminen, se on samanlainen koko SEPA-alueella. Ja myös Pohjoismaissa on tämä P27-pankkien niin kuin yhteenliittymä menossa, jos ne haluaa yhdenmukaistaa niitä maksamisen ratkaisuja, niin tämä niin kuin standardisoitu. Eli esimerkiksi se osa-alue on sellainen, jota kannattaa kehittää niin kuin tavallaan yhdessä paikkaa ja yhtenä, ja sitten se palvelee kaikkia maita. Varmasti on paikallisia niin kuin sovelluksia aina niin kuin osittain, mutta tuo niin kuin esimerkiksi yhtenä esimerkkinä, niin näin se menee. No Espanja yleisesti vaikuttaisi nyt olevan vahvasti kiihdytysvaiheessa, Joo. niin tarkoittaako tämä, että nyt te uskotte, että sitten voidaan tehdä niin kuin isompia investointeja, jossa puhutaan absoluuttisesti suuremmista summista koko ajan, eli nyt lähdetään panostamaan niin kuin isosti. Tarkasteluvaihe on ohi ja sillanpäät on ohitettu. Niin meillähän, jos lähdetään siitä, että meidän niin kuin, jos katsotaan meidän liikevoittoa, niin sehän tulee lähes pelkästään Suomesta.
Meidän Suomen liiketoiminta on erittäin kannattavaa ja se niin kuin takaa meille erittäin niin kuin kasvava ja kehittyvän niin kuin liiketoiminnan rahavirran. Ja meidän pitäisi johtona pystyä nyt sitten niin kuin miettimään, että mihin se parhaalla mahdollisella tavalla sijoitetaan. Ja Espanjan markkina on 10-kertainen Suomen markkina näin, että siellä ne mahdollisuudet on niin kuin merkittävästi paljon suuremmat kuin täällä kotimaassa. Ja siellä periaatteessa se investoitu euro, niin sillä on niin kuin 10-kertainen tuottopotentiaali olemassa. Ja tätä me halutaan niin kuin isossa kuvassa hyödyntää ja se tarkoittaa nyt sitten, että paljonko se oikeasti nostaa meidän investointitasua. Niin kuin ohjelmistoihin varmaan jonkun verran. Meillä on jonkun verran synergioita, mitä saadaan. Ja sitten, että kuinka paljon käytetään markkinointiin rahaa, niin se ei ole kovin yksinkertainen asia. Me ei varmastikaan tulla menemään niin kuin pelkästään niin kuin markkinointikärjellä, vaan kyllä me ehkä enemmän mennään siinä, että me pyritään olemaan se paras mahdollinen tuoteratkaisu, että se tuote itsessäänkin niin kuin imisi ja hakisi sitä asiakkaita siihen ympärille. Niin kuin esimerkiksi Tiliaskassa ollaan nähty, niin kuin markkinointitoimenpiteet on ollut todella vaatimattomia siellä ja silti sinne niin kuin koko ajan on imua. Että jos me Suomessa saadaan noin 300, niin se olisi jo 3000 niin kuin Espanjassa. Ja niistä jos vaikka 20% haluaisi palvelua, niin meillähän alkaa olla jo kohta käjettäjänä töitä se palvelun tuottamisen suhteen. Pitkä vastaus lyhyen kysymykseen, että varmasti tullaan panostamaan nyt sitten lisää ja nähtäväksi jää sitten aidosti, että paljonko se on, mutta mihinkään tämmöisen niin kuin, että miljoonia yhtäkkiä markkinointiin, niin semmoista ei varmaan tulla näkemään. Enempi iteroimalla. Pakko tarkentaa, tai tarkentava kysymys tuosta, kun sanoit, että 300 Suomessa saatte, niin tämä on asiakasta. Kyllä. Ja tietyissä aikamääreissä. Kuukaudessa Tiliaskaan he itse kirjautuvat sinne ja ottavat käyttöön. Ja sehän vaatii asiakkaalta ihan vahvan tunnistautumisen. Siinä on vähän ehkä raskaskin mennä sisään, mutta edelleen sen verran tulee. Ja halutaan kyllä sitäkin kiihdyttää. Joo, ajattelin, että toi voi jäädä luku muuten joo, ilmaan. Kyllä. No loppuun kaikki näyttää varsin hyvältä. Totta kai loppuvuonna voi olla kausiluonteisesti vähän heikompaa jaksoa ja sitten nousevia kuluja, mutta kyllä. Ei mennä siihen. Teillä on ohjeistus ennallaan ja tiedät, että te ette sitä kauheasti voi kommentoida. Taantuma vaikuttaisi tulevan, mahdollisesti tulee jopa stagflaatio. Mä tiedän, että taantuma ei hirveästi tilitoimistoalaa huoleta, mutta entä jos tulee stagflaatio? Pystyykö hintoja korottamaan taantumatilanteessa? Joo, se ehkä niin kuin inflaatiokestävyys meillä on ehkä poikkeuksellisen kova. Että vaikka taantuma tulee, niin silti meillä on kuitenkin niin kuin tilitoimistolla alla on niin kuin resurssipulaa tai työntekijäpulaa. Tietenkin jos laajasti tulee joukko irtisanoutumisen, niin varmasti vapautuu niin kuin osaajia meidän alalle ja silloin palkkainflaatio ehkä hellittää. Mutta ainakin niin kuin lähitulevaisuudessa niin tämä varmasti tämä kehitys on. Ja me tiedetään, että muilla meidän kilpailijoilla heillä ei ole automaatio niin pitkällä. Ja palkkakustannus on suurin yksittäinen erä. Niin se on myös meillekin suuri yksittäinen, mutta se niin kuin määrää joku 70% liikevaihdon palkkakustannuksia. Jos se kasvaa, niin se on pakko siirtää asiakashintoihin. Muutenhan se tilitoimisto lakkaa kohta olemasta. Ja tavallaan se tarkoittaa, että meidän niin kuin toimialalla tulee olemaan palkkainflaatio ja tulee olemaan niin kuin hintojen korotusta sitä kautta vähän niin kuin väkisinkin. Ja tätä vasten niin ehkä ei tarvi hirveänä pelätä toimialan romahtamista sinällään mihinkään. Jos me katsotaan taaksepäin meidän toimialan kehitystä kriiseistä huolimatta, niin se on koko ajan pikkusen toimiala kasvanut. Ja tämä on ehkä yksi selittäjä sillä taustalla. Joo, kiitoksia tästä. Eli selvitään stagflaatiostakin, jos sellainen tulee. Kyllä me selvitään. Kiitoksia. Kiitos.